Hyvää päivää vaan minunkin puolestani kaikille ja olen todella hyvin iloinen, että sain taas tulla tänne, mutta samalla todella myös aika hämmentynyt. On näin monta ihmistä todistamassa, minkälainen tuuliviiri minä olen, kun viimevuotisen esitelmän jälkeen sanoin, että tämä oli nyt sitten tässä, että nyt minä jään eläkkeelle myös esitelmien pitäjänä, mutta tällainen näin tässä nyt sitten kävi, mutta se on minulle hyvin kiva asia saada tulla tänne. Esitelmän otsikko on Auguste Rodin kuvanveiston jätti. Ja mä kerron ensin tämmöisestä asiasta, että mä oon ensimmäisen kerran kohdannut länsi-eurooppalaisten maailmankuulujen taiteilijoiden teoksia silmätysten vuonna 1953. Ja mä näin valtavan määrän länsimaalaista taidetta. Ja paikka oli Leningradin Eremitaasi. Tuntuu tänä päivänä sitten ihan uskomattomalta, että jopa Neuvostoliiton aikaan Venäjä on voinut olla monille ulkomaalaisille porttina myös lännen kulttuuriin. Ja nyt sitten tuntuu paitsi uskomattomalta, niin tuntuu tietysti myös syvästi järkyttävältä, että Venäjä itse on aiheuttanut esteen tällaiselle mahdollisuudelle. Paljon myöhemmin mä sitten olen vienyt ryhmiä Eremitaasiin. Mä olin matkanjohtaja ja opaskin. Mä vein myös Eremitaasissa 3. kerrokseen. Mulla on jäänyt se just niin mieleen, että inturistin opas ei vienyt sinne. Mutta minä vein sinne, koska siellähän oli koko impressionismi ja modernimpi eurooppalainen taide. Ja siellä oli myös pieni huone, jossa oli enimmäkseen oli kipsikopioita kuuluisista veistoksista, myös marmorisia aitoja, alkuperäisiä teoksia, ja tekijä oli ranskalainen kuvanveistäjä Auguste Rodin. Tämä on siis ihan kaamea surkea valokuva pääasiaa ajatellen. Pääasiahan on tuo valkoinen möykky siinä, mutta se valkoinen möykky on todella Rodinin marmorinen alkuperäisveistos. Nyt sitten esitelmässäni aion kertoa Rodinin veistoksista, kuitenkin lähinnä niistä, joita saa ihailla Pariisissa, Pariisin Rodin-museossa. Mä tunnen semmoisen henkilön, semmoisen ihmisen, joka on kertonut, että ainoalla Pariisin matkallaan hän kävi myös Rodin-museossa. Hän on taiteesta kiinnostunut ihminen, mutta taiteesta kiinnostuneet ihmiset, niin hän joutuu tekemään useita matkoja tähän kaupunkiin Pariisiin, että ehti edes kohtuullisesti tutustua edes suurimpiin ja kaikkein kuuluisimpiin taidemuseoihin, kuten nyt esimerkiksi Louvreen, minkä verran vie aikaa tutustuminen jo yhteen niistä. Kun minä vein taidematkalle ihmisiä Pariisiin, mehän oltiin Louvressa 5 tuntia. Mutta tuttavani oli itse harrastelijakuvanveistäjä ja hän väkisin repi itselleen aikaa käydä myös Rodin-museossa tällä ainoalla Pariisin matkallaan. Rodin ja jälkeenpäin tämä tuttava, hän muisteli sitten tätä Rodin-museota ja sanoi, että se oli hänen matkansa ylivoimaisesti. Se oli kohokohta, suurin kohokohta. No, mä en nyt halua jakaa mitään niin kuin kaikille näkemälleni ja kokemalleni, niin mä en jakaa mitään pistesijoja, mutta kyllä minäkin sanon, että myös juuri tämä Rodin-museo, se kyllä kuuluu paikkoihin, joissa suuri taide panee katsojassa
koko sisikunnan värähtelemään. Tämä rakennus tuossa kuvassa nimeltään Hotel Biron, se on komea kaupunkipalatsi. Ja tämä rakennustalo, se ensin löytyi Rodinille ateljeerakennukseksi ja myöhemmin sitten myös hänen kokoelmiensa, teostensa kokoelmille sijoituspaikaksi. Ja sitten yleisölle avoin museo siitä tuli taiteilijan kuoleman jälkeen. Ja museota on siis ei ainoastaan rakennus, vaan myös tuo laaja puisto tai puutarha. Nyt tuommoisen pienen esittelyn, mitä kaikkea, minkälaista taidetta täällä nyt sitten on tarjolla, niin sen voi saada sillä tavalla, että poimitaan museon esitteistä edustavia kuvia. Ja mä oon poiminut niitä muutamia tähän. Näytetään tässä näin. Ilman, että sanon mitään nimiä, tämä on vaan tämmöinen pieniä välähtelyjä. Ja seuraava. Ne vielä taitaa olla. Ja tähän saadaan jäädä. Tässä nähdään nyt se sama rakennus ja nähdään tätä puutarhaa. Tämä museo, niin tämä ei ole ihan kaupungin ytimessä, kyllä se on ihan kaupunkialueella, mutta Pariisihan on iso. Niin että sinne joudutaan yleensä menemään metrolla ja kaksikin linjan vaihtoa on. Ja se tarkoittaa kyllä sitä, että me ollaan sitten aika rasittuneita, kun tullaan sinne museon alueelle. Ja silläpä sitten käytännön syistä, kun alueelle on päästy, on paras suunnistautua suoraan kahvilaan ja WC-paikkoihin. Ei siinä pysähdytä katsomaan yhtään mitään. No syrjäsilmällä nähdään sitten väkisinkin kuva, tai tällainen näkymä, jossa näkyy sitten siinä vähän tuolla sypressien välissä näkyy myös varmaankin Rodinin tunnetuin veistosto ja ajattelija, mutta sitten näkyy komeasti tämä kirkon kupoli, tämä on Pariisin invalidikirkko, kuuluisimpia kirkkoja ja kuuluisa on muun muassa myös siitä, että siellähän on Napoleonin hauta. Mutta mehän mennään siis kahvilaan ensin, no se on kiva kahvila ja siinä ensin levähdetään. Ja sitten alkaa kierros, nähtävää on sekä ulkona että sisällä, palatsirakennuksen sisällä. Ensimmäiseksi me katsotaan tämmöistä patsasta. Tämä on patsas, tämä on veistos, joka esittää kirjailija Honoré de Balzacia. Tämä on aivan loistava alku kierrokselle Rodin museossa. Tämä teos valmistui 1897. Rodin oli siis syntynyt 1840. Tämä on nyt niin kuin jo ihan keski-ikäinen mies. Ja voi sanoa, että se osuvammin kuin mikään muu kuvanveiston historiassa, niin tämä on avaus modernismiin kuvanveistossa. Se on avaus tähän, mikä sitten niin kuin 1900-luvun alussa oikein huipentuu erilaisia suuntia, jotka kuuluu tähän modernismiin. Mutta tämä nyt on semmoista tietoa, minkä tietosanakirjat sanoo, mutta mitä sanoo Rodin itse? Mitä sanoo Rodin itse tästä veistoksesta ja kuunnellaanpa sitä. Mikään muu tekemäni työ ei ole antanut niin paljon tyydytystä kuin tämä. Ei mikään muu kokoa syvällisellä tavalla yhteen sitä, minkä uskon olevan minun taiteeni salainen laki. Hän sanoo vielä näin, jos totuus kuolee, tulevat sukupolvet repivät Balzacini kappaleeksi, mutta jos totuus on katoamaton, niin ennustan, että patsaani tulee saavuttamaan paikkansa maailmassa. Tämä teos, jota on pilkattu
jota ei kuitenkaan voida tuhota. Se on koko elämäni huipentuma, se on estetiikkani ydin. Siitä päivästä, jolloin se sai alkunsa minussa, olin uusi mies. Aikamoisesti sitten kertoo tämä kuvanveistäjä itse. No sitten tämmöinen henkilö kuin runoilija Rainer Maria Rilke. Niin hän oli hyvin kiinnostunut Rodinin taiteeseen. Se vaikutti häneen ja hänen runoihinsa ja työhönsä, ajatuksiinsa ja tunteisiinsa. Ja tämä Rilke kannattaa nimenomaan nostaa tässä esille senkin takia, että hän todella tunsi myös sitten henkilökohtaisesti Rodinin hyvin. Hän nimittäin toimi myöhemmin myös kuvanveistäjän sihteerinä. Ja mitäs hän sitten sanoo, on puhe tästä patsaasta edelleen. Rilke. Itse luominen ilmaisee tässä itsensä. Luominen käyttää Balzacin muotoa ilmaistaakseen itsensä. Se on luomista ylimielisyydessään, ylpeydessään, innostuneisuudessaan, päihtymyksessään. Tämä on tilaustyö, tämä patsas, että sen oli tilannut kuvanveistäjältä arvostettu kirjailijayhdistys. Ja näin hienon patsaan he sitten saivat. Kai yhdistys nyt sitten riemuitsi Rodinin mestarillisesta veistoksesta kaikkea vielä. Kun yhdistyksen edustajat näkivät tämän patsaan, he hylkäsivät sen. He hylkäsivät huolimatta kulttuuriväen vastalauseista. Ja sitten kun arvostelijoilla oli vauhti päällä, niin solvauksia syntyi. Patsas on kuin hiilisäkki. Patsas on kuin jättikokoinen sikiö. Mutta Rodin oli siis jo menestyvä taiteilija ja hän osti sitten takaisin teoksen itselleen ja hän pystytti sen sitten silloisen kotinsa pihalle odottamaan parempia aikoja ja nehän koittivat. Minä vuonna tämä on valmistunut? Tämä siis valmistumisvuosi on 1897, että kun on 40 syntynyt, oli 57-vuotias. Näin, just. No sitten vielä pari sanaa siitä, miten hurjan perinpohjainen Rodin oli, miten valtavan ja perinpohjaisen työn Rodin oli tehnyt, jotta siis patsaassa ei olisi mitään hämäyksiä, mitään valheellista, mitään falskia, niin Rodin teki kohteesta ensin alastoman patsaan. Sen jälkeen hän teki viitan, jonka sitten oli laskeuduttava luonnollisella tavalla hahmon päälle. Katsotaan vielä toinen kuva koko patsasta, siinä hienosti ja ruskan aikaan. Ja vielä sitten yksi kuva, jossa nähdään läheltä kasvot, ilme, tämmöinen. No nyt tässä on vaan sitten puhuttu Honoré de Balzacin patsasta, mutta mikäs mies tämä sitten oli tämä kirjailija Honoré de Balzac? Hän syntyi vuonna 1799 ja kuoli 1850. Hänen tunnetuimpia teoksiaan, siis tämän Balzacin tunnetuimpia teoksia on Ukko Goriot ja Saiturin tytär. Mä en ole lukenut näitä kirjoja, että se mitä mä sanon, niin sen mä vaan olen löytänyt sitten näitä tietoja, mutta ehkä jotkut teistä on lukenut. Ja hänen tuotannostaan sanotaan, tämän Balzacin tuotannosta, että iso osa noudattaa ranskalaisen romantiikan perinteitä. No sitten Balzacilla oli omassa elämässään omanlaisensa romantiikkaa ja erikoisinta oli se, että hän oli 15 vuotta kirjeenvaihdossa puolalaisen naisen kanssa tapaamatta tätä kertaakaan. No sitten hän kuitenkin tapasi vuosi ennen kuolemansa ja ehti olla naimisissa 3 kuukautta. Mutta
tästä tulee nyt mieleen, että mitä sitten tiedämme kuvanveistäjä Rodinin elämästä, niin hänestä me tiedämme, että hän ehti olla naimisissa vain viikon ennen kuolemaansa. Ranskassa on nyt tällaista, no me kuvittelemme varmaan liikaakin, että ranskalaisuus on just tämmöistä. Hyvä, mennään ihan asioihin. Balzacin patsalta ei tarvitse sitten puistossa pitkään astella, niin ollaan ajattelijan luona. Mä unohdin näyttää tämän, tässä on se valokuva tästä Balzacista. Hänkin varmaan oli aikamoinen ajattelija, mutta nyt mennään ihan seuraavaan tähän veistokseen, ajattelija. Hyvä. Ja sitten toinen kuva. Ja sitten kolmas kuva. Tämä nyt lienee, ilman muuta taitaa olla Rodinin tunnetuin teos ja varmaan kaikkia maailman kuuluisimpia patsaita. Ilman tämä museo, se olisi kyllä niin kuin Louvre ilman Mona Lisaa. Tämä on niin tärkeä. Valoksia tästä patsaasta on tehty kymmeniä, vaan tämä puisto on sitten kyllä se kaikkein oikein paikka, sillä täällä on sitten se teos, jota kuvanveistäjä pitää päätyönään. Se on Helvetin portti. Tähän me palataan myöhemmin useaan kertaan, mutta nyt tässä on Helvetin portti ja ajattelijalla on siinä merkittävä paikkansa. Mä näytän myöhemmin tarkempia kuvia, mutta nytkin kun oikein katselette, niin ihan ylhäällään siellä on nämä 3 hahmoa siellä ikään kuin portin yläpuolella. Ja kun niistä 3 hahmosta tulee pätkän verran siihen alapuolelle, niin siellähän se istuu tämä ajattelija. Tämmöistä historiaa nyt sitten. Rodinin suuri idea oli kuvata Danten jumalaisen näytelmän, Divina Comedian ensimmäistä osaa, se on juuri Helvetti nimeltään se ensimmäinen osa. Hän halusi kuvata tämän rakentamalla valtavan veistoksen juuri tämän Helvetin portin. Nythän on siis kysymys, nyt viitataan todella suureen, laajaan ja syvälliseen maailmankirjallisuuteen kuuluvasta epoksesta. Mä uskon, että Danten Divina Comedian, eli jumalaisen näytelmän, te voitte saada myös luettavaksenne tästä talosta. Jos ei se ole ihan tuossa hyllyssä, niin sen varmasti sitten ystävällisesti täällä tilataan. Niin saa lukea tämmöisen teoksen, joka on kirjoitettu 1300-luvulla. Uusia kopioita ja painoksia on otettu 700 vuoden ajan. No, nyt Rodinin alkuperäisenä tarkoituksena oli sijoittaa portin yläosaan itse Dante meditoimassa, katsomassa sitten siinä helvetissä näkemiään ihmisiä ja ajattelemaan heitä ja ajattelemaan elämän salaisuuksia. No, kirjailija Dante Alighieri, hän kuoli vuonna 1323, mutta hän oli jo eläessään hyvinkin tunnettu ja hänestä on monia kuvia säilynyt, muotokuvia ja patsaitakin. Ja näinpä on ollut tiedossa, että mies oli aika pieni ja hintelä varreltaan. Se oli vain hengenvoimiltaan jättiläinen. Ja Rodin tuli kyllä sitten siihen tulokseen, että tähän kunniapaikkaan tarvitaan fyysisestikin voimiltaan jättiläinen. Tarvitaan fyysisestikin vaikuttava hahmo, ja niin Rodin sijoitti siihen sitten tämän ajattelijan. Sen erikoinen hahmo vetää vahvasti katsojan huomion puolensa, ja nyt nähdään vähän tarkemmin se kohta sieltä Helvetin portista, missä tämä ajattelija istuu. Ja ympärillä sitten tuskissa vääntelehtiin näitä helvettiin tuomittuja. Ja vielä toinenkin kuva nähdään, saadaan nyt hyvä käsitys siitä, millä tavalla tämä on.
Mutta Rodin teki sitten myös suurikokoisen sellaisen, josta jo useita kuvia nähtiin ja nähdään vielä tämmöinen. Tässä nyt esille otin juuri tämän kuvan tahallani tähän kohtaan. On esitetty sellainenkin tulkinta, että kaikki tietysti miettii, että mitähän se miettii, mitähän se nyt sitten ajattelee, mutta on esitetty sellainenkin tulkinta, että ajattelija kuvaa ihmisen inhimillistymisen tiellä nimenomaan sen kohdan, jossa ihminen ponnistautuu eläintä korkeammaksi olennoksi. Hänessä syntyy ensimmäinen suuri ajatus. Hän saa inhimillisen hengen. Moni taiteilija on aikaisemminkin pohtinut tätä valtavaa asiaa, mutta tietysti tämä nousu viisaaksi ajattelevaksi olennoksi, se todellisuudessa totta kai se on tapahtunut luonnon evoluutiossa hyvin pitkään kestäneen kehityksen tuloksena, eikä yhtenä välähdyksenä, mutta voimme ajatella, millä tavalla kukin sen nyt ajattelee, mutta tämmöisenä jännänä vertauskuvana. Kun Rodin on halunnut tehdä tällaisen ajattelijan, joka tapauksessa niin kuin suureen ajatukseen keskittyneen ihmisen hän on halunnut tehdä, no mikä sitten on suuri ajatus, niin kyllähän me tavallisetkin ihmiset, niin mehän ajatellaan, jos emme ajatella nyt niin kuin suuria, niin me ainakin ihmetellään suuria, mitä oikeastaan on, mitä tarkoittaa järki ja mikä on tieto, mikä on mieli ja mikä on kieli, miten tajutaan arvoja, mitä on kauneus. No siinä suuria ajatusten aiheita. No, kyllä mä tykkään näistäkin tämmöisestäkin maailmoita syleilevästä tulkinnasta, mutta antaa niiden nyt olla ja kuunnellaan taas itse Rodinia. Rodin sanoo sitten näin. Rodin sanoo tällä tavalla. Se, mikä saa ajattelijani ajattelemaan, on se, että hän ei ajattele vain aivoillaan, kurtistuneilla kulmakarvoillaan, laajentuneilla sieraimillaan ja yhteen puristetuilla huulillaan, vaan jokaisella käsivarsiensa, selkänsä ja jalkojensa lihaksella, puristetulla nyrkillään ja varpaillaan, jotka tarraavat maahan. Tästä mä tykkään ihan erityisesti tästä viimeisestä lauseesta, koska mulla on aina varpaat kippurassa, kun mä jotain teen niin tosissani ja siis parasta aikaa. Kyllä, se kuuluu mulle. Että mä hyvin ymmärrän juuri, että tämmöinenkin mainitaan. Tämä kaikki oli nyt tästä ajattelijasta, mutta sitten mennään eteenpäin. Mennään nyt taaksepäin semmoiseen aikaan, jolloin Rodin oli vielä aika nuori ja ura oli vasta alussa. Kuvanveistäjä Rodin joutui kokemaan uransa alussa vakavan henkisen kolauksen, josta oli vaikea toipua. Hän oli onnistunut luomaan veistoksen, joka oli niin hyvä, se oli liian hyvä. Se oli niin hyvä, että eivät kaikki uskoneet hänen tehneen sen ainakaan rehellisesti. On kysymyksessä tämä veistos. Se on vuodelta 1875, no hän on siis 35-vuotias. Ja kun se oli ensimmäisen kerran näytteellä, silloin sen nimenä oli voitettu eli haavoittunut sotilas. Heti seuraavana vuonna se oli näytteellä Pariisissa, oikein Pariisin salongissa, ja silloin sitten sillä nimellä, joka se nyt edelleen tunnetaan, nykyään se tunnetaan nimellä pronssiaika. Rodin oli ehtinyt tottua jo siihen, millaista vastaanottoa hänen teoksensa yleensäkin saavat. Yleensä satoi sekä ylenpalttista ihailua että totista raivoa. Mutta pronssiaika joutui kohtaamaan sitten vielä aivan omanlaatuisensa syytöksen.
se on todella, sanotaanko, liian mestarillinen. Se on anatomisesti niin uskomattoman täydellinen, että sitten joku paha ihminen keksi syytöksen, johon yhtyjiä riitti. Rodin oli muka vain peittänyt miesmallin savella, saanut muotin ja sitten vallannut sen ensin kipsiin. Tästä ja sitten pronssivaloksen. Rodin suuttui, Rodin järkyttyi tästä syytöksestä ja sitten hän teki sen, että no nyt selvitetään tämä juttu. Sillä hän julkaisi valokuvan siitä alastomasta miehestä, joka oli ollut mallina ja silloin voitiin nähdä, miten paljon kuitenkin valmissa veistoksessa on taiteilijan omaa ilmaisua. Ei se ole vain kopio jostakin miehestä, vaan mikään ei auttanut. Maine oli monien mielestä mennyt. Ja no sitten Ranskan valtio armeliaasti osti sen 2200 frangilla. Se oli pikkusumma, se oli suunnilleen valamiskustannusten rahamäärä. Mutta tässä nyt sitten toimi se, että jos puhutaan pahaa ja puhutaan hyvää, kunhan vaan paljon puhutaan, niin siitä tulee kuuluisa. Ja näinpä pronssiajasta tuli yksi tunnetuimpia Rodinin teoksia, ja niitä näkyy kopioita tai valoksia, näkyy tästä eri puolilla maailmaa useissa museoissa. Katsotaan vielä osakuva tästä pronssiajasta, tämmöinen kipsi teos. Tästä näkyy niin tavattoman hyvin se, että miten Rodin osaa kuvata esimerkiksi kasvoissa tämmöisen herkän ilmeen. Yhdessä taidekirjassa niin Rodinin taidetta esittelevässä taidekirjassa on semmoinen otsikko kuin Jättiläisen kosto. Ja tässä kapittelissa on sitten luvussa on kyse Rodinin veistoksesta, joka esittää Johannes Kastajaa saarnaamassa. Johannes Kastaja on tässä oikealla niin tietysti ja näkyy nyt samalla, että siellä on tämä pronssiaikakin näkyy pikkusen, miten viehättäviä nuo museosalit ovat. Tämä on sieltä museosta. Nyt katsotaan vielä toinenkin kuva Johannes Kastajasta. Johannes Kastaja saarnaa. Ja sitten on vielä osakuva, jossa nähdään ehkä kasvot tarkemmin. No tämä taidekirjan otsikko, Jättiläisen kosto, eihän silloin mitään tekee, millään tavalla se ei viittaa tähän Raamatun henkilöön, vaan se viittaa vaan siihen, että kuvanveistäjä nyt oli tehnyt niin isokokoisen veistoksen, että ei kukaan pääse sanomaan, että hän on huijannut sillä tavalla kuin pronssiaikaa tehdessään. Hän nimittäin teki 2 metriä ja 7 senttimetriä pitkän Johannes Kastajan, eli luonnollista kokoa paljon suuremman. Vielä kyti Rodinin mielessä katkeruus, että häntä oli epäilty huijauksesta sen pronssiajan suhteen. Kasvojen mallina oli Rodinille hänen ystävänsä nimeltänsä Danielli, mutta muuten mallina oli sitten hänen löytönsä Italiasta. Ja nyt on säilynyt tämmöiset muutama riviä kuvailua. On säilynyt miten Rodinin silloinen rakastajatar, siis Rodinin silloinen rakastajatar, kuvailee tätä italialaista mallia, jolla oli kerrottu sitten, ketä hänen tulee esittää Johannes Kastajaa. Näin kuvailee tämä Rodinin ystävätär. Vahva talonpoikainen mies Abruzzista, jonka nimi oli Pinatelli. Hän riisuutui, nousi mallin pöydälle, asettui vankasti jaloilleen ja pää pystyssä ojentaen toisen kätensä eteenpäin ylpeällä eleellä puhuessaan. Hän otti askeleen eteenpäin.
takkuisessa parrassaan ja hiuksissaan ja tulisella katseellaan hän muistutti villi-ihmistä. No sellaista ei Rodin kuitenkaan halunnut tehdä, ei niin hurjan näköiseksi tässä valmiissa veistoksessa, mutta eihän se, kyllähän Johannes Kastaja siis Raamatusta muistetaan, että kyllä se Johannes Kastaja vähän hurja oli. Liisuja ne ei ollut nämä Johanneksen saarnat. Eli pieni lainaus, yksi lause vaan Raamatusta, mä oon ottanut vanhemmasta suomennoksesta, kun Johannes Kastaja aloittaa puheensa fariseuksille ja saddukeuksille, niin hän sanoi näin: te kyykäärmeitten sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Niin että hurjuuttakin kyllä olisi löytynyt tästä. Nyt tulee aivan toisenlaiset tunnelmat seuraavan veistoksen kohdalla. Ollaan siellä museon saleissa ja sieltä sitten löytyy tällainen kaunis marmoriveistos. No ensinhän me luullaan, että siinä kun ensisilmäyksellä luullaan, että siinä on nyt niin kuin kädet kohotettu tämmöiseen niin kuin rukousasentoon, mutta sitten kun katsotaan vähän tarkemmin, niin nähdään, että kädet ovat kuitenkin kahden eri ihmisen kädet. Ja teos onkin sitten nimeltään Katedraali. Eräs valokuvaaja, eräs amerikkalainen uskonnollisiin aiheisiin keskittynyt amerikkalainen valokuvaaja, hän halusi korostaa tätä katedraalia katsoessaan, miten nuo yhteenliittyvät kädet todella muistuttavat goottilaisen katedraalin muotoja. Mutta sitten hän halusi myös erityisesti korostaa semmoista asiaa, joka on monissa kulttuureissa yleinen käsitys, sitä, että ihmisen ruumis itsessään on pyhä rakennelma. Fyysinen ruumis. Veistoksessa ei siis julisteta vain abstraktista rukousta, vaan mukana on aineellinen fyysinen pyhyys. Ja apostoli Paavalihan puhuu ihmisen ruumiista pyhän hengen temppelinä. Auguste Rodin puhuu myös hienosti taiteen korkeasta asemasta. Taiteessa ei koskaan mikään ole moraalitonta, taide on pyhää. Kun ollaan tällaisissa mietteissä ja tunnelmissa ajatelluissa, niin menemme seuraavan teoksen luo siellä museon sisällä. Tämä on semmoinen veistos, että Rodin ensin suunnitteli sen sinne helvetin porttiin semmoisen reliefiksi, joka esittäisi sitten kuuluisia Paolo ja Francesca nimisiä tällaista paria lemmen syleilyssä. Mutta helvetin portissa siis näkyy helvettiin tuomittuja. On kyse suuresta tragediasta ja se on nyt sitten luettavissa siellä jumalaisesta näytelmästä, mutta siitä ei tarvitse välittää nyt ollenkaan, kun katsomme tätä kuvaa, sillä Dante halusi tehdä sitten tästä aiheesta myös aivan itsenäisen teoksen, joka on kokonaan irrallaan tuosta tragediasta. Ja veistoksen nimeksi tuli Suudelma. Mä halusin ottaa tämän heti katedraalin jälkeen. Tämähän on kaunis kuva aistillisesta rakkaudesta. Tai voi myös ehkä sanoa niin, että se on kuva kauniista aistillisesta rakkaudesta.
kerran iäkäs rouva tuli luokseni, kun olimme tämän teoksen ääressä. Hän sanoi minulle yksinkertaisen lauseen. Mä haluan kertoa, että kun katselen heitä, niin mä muistan oman ensisuudelmani. Kun mä tähän nyt sitten lisään vielä Rodinin lauseen, että taide ei ole milloinkaan moraalitonta, niin on puhuttu tarpeeksi tämän veistoksen edessä, mutta yhden yksityiskohdan vielä mainitsen, että katsotaan näitä kasvoja. Nehän on tehty hyvin näin, vaan vähän niin kuin viitteellisesti, että siinä on kasvot. Eli hän tahallaan halusi tehdä niin, että hän ei kuvaa tarkasti hahmojen kasvoja. Se merkitsee, että katsojalle jää vapaus. No on mulla sitten vielä yksi muisto tästä veistoksesta. Erässä taidemuseossa katsottiin Suudelman kipsijäljennöstä. Vanhemmat ihmiset olivat taaskin niin kuin yleensäkin aika hiljaa ja vähän jotkut hämmentyneitä niin siinä, kun tullaan tämmöisen ääreen. Mutta tällä matkalla oli sitten mukana myös nuori pari. Ja karjalaispoika ilmoitti reippaasti, että no niinhän hyö ovatko mie ja Hillevi. Nyt mennään sitten takaisin puistoon. Suuri 6 hengen ryhmää esittävä veistos on ulkona. Veistos on nimeltään Kaleen porvarit. Totta kai tämä veistos on ulkona, sillä Taivasallahan he olivat nuo miehet. On kysymys historiallisesta tapahtumasta, joka ehkä oikeasti on tapahtunutkin. Nyt me palataan tietysti takaisin ja katsotaan paljonkin tätä teosta, mutta mä näytän välillä kartan, että näkyy missä se semmoinen kalais on. Ja sitä vastapäätä tuolla Britteen puolella on Dover ja salmi on sitten brittiläiset sanoo tietysti, että se on Doverin salmi ja ranskalaiset varmaan sanoo, että se on Calais salmi. No joka tapauksessa tulee selväksi, missä on tämmöinen pieni kaupunki ja nyt tapahtui siis, mä kerron nyt ihan netistä löytyvän tekstin pohjalta. Englannin ja Ranskan välisessä sodassa vuonna 1347 Englannin kuningas Edward III joukot piirittivät tämän Calaisen kaupungin. Pitkän aikaa oli piiritettynä ja nälkä pakotti lopulta kaupungin neuvottelemaan antautumisesta. Tarinan mukaan kuningas Edward tarjoutui säästämään kaupungin ihmiset, jos 6 sen johtajaa antautuisi hänelle. Ja millä tavalla? Antautuisivat hänelle ja luovuttaisivat kaupungin avaimen ja sitten heidät vietäisiin teloitettaviksi. Kaikille siis kuolemantuomio. Edward vaati heitä kävelemään ulos kaupungin portista avojaloin paljain päin ja kantaen köyttä, joka kietoo heidät yhteen. Kaupungin avain luovutetaan Englannin joukkojen päällikölle ja tämä toteutui. Juuri tämän tilanteen Rodin halusi kuvata siinä Calaisen porvarit. Oli miesten ja oli koko kaupungin täydellinen tappio, oli 6 miehen sankarillinen uhrautuminen, oli heidän valmiutensa kohdata välitön kuolema. Teloitusta odotettiin, mutta tuli käänne. Englannin kuningatar säästi näiden 6 miehen hengen. Hän suostutteli miehensä, siis tämän kuningas Edward III, hän suostutteli miehensä osoittamaan armoa väittämällä, että näiden miesten surmaaminen olisi huono merkki hänen kuningattaren syntymättömälle lapselle. Patsas pystytettiin tietenkin ensimmäiseksi juuri Calaisen kaupunkiin, mutta se kohtasi paljon arvostelua, kyllä vaan.
olisi siellä kaupungissa haluttu nähdä, olisi haluttu loistokkaan sankaruuden ilmeitä, mutta miehet ilmentävätkin kipua, tuskaa, fatalismia, näin he arvostelijat kuvailivat. Mutta Rodinille juuri tämä oli kuitenkin sankarillista, tämä itsensä uhraamisen sankarillisuutta. Vuonna 1895 tämä muistomerkki siellä Calaisissa asennettiin näyttävälle paikalle ja suurelle jalustalle. Niin mä sanon tämmöisellä äänen sävyllä, koska se oli vastoin kuvanveistäjän toiveita. Hän olisi halunnut, että se patsas olisi lähes maanpinnan tasolla. Sillä tavalla, että kaupunkilaiset melkein törmäisi näihin hahmoihin ja silloin tuntisivat solidaarisuutta näitä miehiä kohtaan. No, tästä veistoksesta on useita valoksia. Tunnettu on se valos, joka on Lontoossa parlamenttitalon puistikossa. Ja sitten täällä Pariisin Rodin museossa, ja täällä se on lähes maanpinnan tasossa. Juuri tämä on nyt sellainen veistos, että sitä pitäisi katsoa joka puolelta. Valitettavasti mä olen huomannut, että harvoin ihmisillä on aikaa sitten niin suureen syventymiseen, mutta sitä pitäisi katsoa joka puolelta ja katsoa jokaisen hahmon käsiä, kasvoja, jalkoja ja silloin huomaisi, minkälainen mestari tämä todella on kuvaamaan fyysisessä kuvaamisessa näyttämään paljon sitä, minkälaisia nämä miehet ovat. Mutta me katsotaan vähän lähempää. Niin tämmöinen yksittäinen asia vielä, että Rodin ei halunnut ollenkaan kuvata näitä miehiä niin kuin aikakauden vaatteisiin pukeutuneena. Että tässä ei siis pidä katsoa vain historiallista tapahtumaa, vaan sanoman on kosketettava ihmisiä kaikkina aikoina. Nyt näistä katsotaan nämä 6 miestä. Katson oikein. Joo, ensin katsotaan sitä miestä, joka on toinen oikealta. Hän oli ensimmäinen, joka ilmoittautui tähän avaimen luovutustehtävään. Hän on jalo mies, hän on jo vanha mies, hänellä on parta ja viikset, ja vanha mies kantaa harteillaan kaikkien miesten kärsimystä. Hänen vieressään, hänen oikealla puolella, ihan siis kuvassa oikealla, hänen vieressä oleva mies on kiivas ja ylpeä, pää on pystyssä, ilme on uhmakas, ja juuri hänellä on sitten puristetuissa käsissään kaupungin avain, suuri avain sitä kaksin käsin. Sitten yksi mies näyttää antautuneen epätoivoon, on pää käsissään. Seuraava. Ja tämä seuraava on sitten tällainen, joka on vasta ottamassa ensimmäistä askeltaan. Hänestä on toinenkin kuva. Ja on kolmaskin kuva. Hän on vasta ottamassa ensimmäistä askeltaan, kääntymässä kohti täydellistä antautumista. Käsi oli kohotettuna, niin kuin huomasimme. Seuraava. No tässä on nyt valitsin tämmöisen kuvan, jossa yhdestä näistä 6 miehestä on tehty oma erillinen valoksensa. Näin on paljonkin tehty, ja nämä on kaikki niin erinomaisia ja ilmeikkäitä hahmoja. Tässä tapauksessa on siis nyt tämmöinen Jacques de Vissan-niminen mies.
kuvattuna. Ja tässä on nyt hyvä esimerkki juuri siitä, miten Kaleen porvarien yksittäisistä hahmoista on tehty valoksia. Niitä on eri puolilla maailmaa. Tämä on kyllä ihan Ranskassa, tämä on Etelä-Ranskassa, pienessä kaupungissa nimeltään Valbonne. No niin, ja sitten on vielä viimeinen, tässä 6. Olen valinnut tämmöisen kipsiluonnoksen, koska se on tavattoman ilmeikäs. Tämä on nuorin näistä miehistä. Hän on fyysisestikin avoin. Hän antaa tietoisesti uhrinsa. Rinta on paljaana, kädet avoimina. Ja tämä kuva on tosiaan ihan Rodinin tekemästä kipsiluonnoksesta. Tämä teos kaikkiaan, nämä Kaleen porvarit, niin kyllähän se ohjaa katsojan ajattelun ja tunteet sekä ihmisen jaloimpiin että julmimpiin hengenvoimiin. Mutta siis toisaalta nöyrään muiden puolesta uhrautumiseen siihen asiaan ja toisaalta taas epäinhimilliseen nöyryyttämiseen. Ja Rodin on halunnut vaikuttaa katsojiin. Mutta ihmisen heikkoudesta, ja nyt tarkoitetaan ihmistä, kaikkia koko tämäkin porukka mukaan luettuna, ihmisen heikkoudesta sitten kertoo tämmöinen asia, että taiteilija itse sortuu juuri tämän teoksen tehtyään eräänlaiseen toisen ihmisen nöyryyttämiseen. Hän nimittäin ei tuonut rehellisesti esille sitä, että tämä mestarillinen veistosryhmä, paljon mainetta tuonut Kaleen porvarit, ei se ollut pelkästään hänen luomansa, vaan oleellista taiteellista asua, voi sanoa taiteellista voimaa, loi siihen monissa yksityiskohdissa myöskin hänen tässä vähän papruton, kyllä muistan tämän naisen nimen, Camille Claudel, oli siis aktiivisesti mukana tekemässä tätä työtä. Tämä Camille Claudel oli Rodinin apulainen, mutta myös hänen muusansa ja myös hänen rakastajattarensa. Camille Claudel. Nimenomaan jotkin miesten kädet lienevät juuri hänen muovaamiaan. Ja muistatte, miten monissa veistoksissa oli juuri nämä kädet ovat hyvin oleellinen osa antamassa käsitystä, minkälainen on tilanne ja minkälainen on mies. Ennen kuin nyt katsotaan ihan viimeisiä kuvia, niin nyt mä näytän vaan aika nopeasti tämmöisen kavalkadin paljonko niitä on peräti 2, 4, 6, 8, 10 kuvaa, niin nopea kavalkadi, että tulisi niin kuin vielä enemmän esimerkkejä Rodinin teoksista, niin mä en sano kun nimen vaan, jos sitäkään. Niin. Tämä on Victor Hugo, kirjailija Victor Hugosta tehty. Tämän teoksen nimi on 3 varjoa. Nämähän on just ne 3, jotka on siellä helvetin portin ylhäällä. Sitten seuraava. Tälle Rodin on antanut nimen Ikuinen idoli. Tässä on myyttinen aihe, tämä on myyttinen hahmo ja teoksen nimi on Danaidi. Tämä on tuhlaajapoika, ihan juuri siis tämä raamatusta tuttu hahmo. Tuhlaajapojastahan monet taiteilijat on tehnyt teoksia, maalauksia on tehty paljon ja useimmitenhan tuhlaajapoika on esitetty taiteessa niin, että tuhlaajapoika on langennut isänsä eteen maahan kumartuneena ja näin. Mutta Rodin on halunnut tehdä tällaisen kuvan.
seuraava. Tämä varmaan tai siis sanotaan järkyttävin, on nyt kysymys järkyttävimmästä tapahtumasta, mikä tuolta jumalaisesta näytelmästä löytyy. Mies on Ugolino ja hän on tuolla poikiensa kanssa. Ja Dante kertoo siis tässä jumalaisessa näytelmässä Ugolinosta. Ugolino oli tuomittu poikiensa kanssa vankilaan. Ja näille vangeille joka päivä annettiin vettä, mutta ei annettu mitään ruokaa. Ja siitähän seurasi, että heillä oli hirveä nälkä, se johti siihen, silloin muistaakseni niin, että pojat ensin ehdottavatkin isälle, että isä syö meidät. Mutta juuri tämä alkaakin sitten tapahtua, isä syö näitä poikiansa. Että tämä on niin kuin julmimpia ja kamalimpia asioita, mitä siinä jumalaisessa näytelmässä on ja kuvattu myös sitten Helvetin portissa. Ja sitten on useatkin taiteilijat ovat tehneet Ugolinosta tämmöisen itsenäisen. Sitten seuraava. Ja tämä on nyt Rodinin veistos nimeltään Huuto. No huuto tämmöinen, sehän tuo heti mieleen sitten, että on Edvard Munkin huuto. Ja tässä on Edvard Munkin maalaus, varmaan tämän taiteilijan kuuluisin maalaus, juuri tämä huuto. No, halusin vaan tuoda tämänkin esille. Ja on sillä tavalla, että tämä Rodinin veistos on kyllä vanhempi kuin tämä Munkin huuto, että Rodin ei ole suinkaan niin kuin kähveltänyt jotain tämmöistä aihetta Munkilta. No sitten seuraava. Niin, tässä oikein kaunis kuva täältä kaunista salista Rodin museon sisältä, ja siinähän keskellä näkyy nyt juuri se porvari, Kaleen porvari, jolla on se avain kädessä. Siinä on esimerkki tämmöisestä vanhanaikaisesta kauniista arkkitehtuurista, ja viimeinen kuva on esimerkki hyvin modernista, kauniista arkkitehtuurista. Tämä on Amerikassa saakka. Tämä on Clevelandin museosta. Ja mä ihailen tätä. En ole kyllä käynyt, mutta ihan tämän kuvan perusteella mä ihailen valtavasti, että on niin paljon valoa ja niin paljon annettu tilaa on ilmava. Tällainen. No niin, se oli nyt se sitten se. Me katsotaan vielä nyt kahta henkilöhahmoa. Tuli jälleen tämä Helvetin portti, mutta me ei oikeastaan nyt paljon välitetä tästä Helvetin portista, vaan katsotaan näitä hahmoja kahta puolen. Siinä on nimittäin Helvetin portin vasemmalla puolella on Adam ja oikealla puolella tässä on Eeva. Kun Rodin teki tämän Adamin, niin varsinkin tätä nyt tehdessään hänellä oli paljon vaikuttamassa Michelangelon eräs teos. Tämä on Michelangelon veistos nimeltään Kuoleva orja. Se on Pariisissa Louvressa. Ja tämä oli hirveän tärkeä matka, tämä Rooman matka Rodinille. Hän näki tämmöisiä asioita, joka tämä tosin on nykyään ainakin Pariisissa. Mutta Pariisissa hän näki sitten antiikin veistoksen, joka on nimeltään Laokoon ryhmä. Se löytyi suunnilleen silloin, kun Michelangelon aikaan, tai se oli melko vasta löydetty. Tämä teki tämä Laokoon ryhmä hyvin paljon vaikutti Michelangeloon, ja Michelangelo on sitten vaikuttanut
nyt tähän kuvanveistäjä Rodaniin. Tästähän on kopioita maailmassa. Esimerkiksi Helsingin yliopiston aulassa. Helsingin yliopistossa nähdään kopio. Rodin hän on kuvannut hyvin usein henkistä tuskaa lihasponnistuksina. No tässä on nyt kysymys ihan fyysisistä tuskista. Tässä Laukoon ryhmässä tämä isä Laukoon ja hänen poikansa, ne vääntelehtivät ruumiillisessa tuskassa. Jättiläiskäärme on niitä kuristamassa kuoliaaksi. Mutta mennään takaisin sitten tähän Aadamiin, Rodanin Aadamiin. Adam on aika erikoisessa asennossa ja huomiota herättää sitten tuo riippuva käsi ja siinä sormi vielä roikkuu tuolla tavalla. Mä näytän nyt ennen kuin mä sitä selitän, niin näytän välillä taas tulee yksi Michelangelo-juttu. Tämähän on siis kuuluisa kattofresko, Michelangelon maalaama kattofresko Vatikaanin Sixtuksen kappelin katossa. Ja se kuvaa Aadamin luomista. No, Jumala on saanut jo valmiiksi Aadamin niin kuin fyysisesti, ja nyt tapahtuu se, että Jumala antaa hengen, elämän Aadamille. Antaa hengen koskettamalla Aadamia, ja Aadam vastaanottaa tämän valtavan lahjan kädellään, sormellaan. Rodanin veistoksessa on tragiikka. Aadam on kuvattu syntiin lankemuksen jälkeen. Käden ja sormen asento on toinen. Ja lankemuksesta seurasi karkotus Edenistä, paratiisista. Kertomukseen ei Rodan, emmekä mekään varmaan sitten usko ihan kirjaimellisesti, mutta Edenissähän ihmiskunta ei elä. Siinäpä pohtimista. Baudelairen runous oli Rodanille tärkeä. Hän kuvittikin Baudelairen tunnetuimman runokokoelman Pahan kukat, kun runoilija kuvasi sanoillaan inhimillisiä heikkouksia ja ahdistuksia, niin Rodin puolestaan halusi kuvata veistoksissaan ihmisen fyysistä olemusta niin, että siitä ilmenee henkinen haavaisuus ja syvin ihmisen olemuksessa. Tämä Baudelairen runous oli Rodinille tärkeä ja sen takia, että tämä oli ehkä nyt vaan ihan lyhyestikin pakko mainita. No sitten vielä, kun oli saatu Adam ja vielä sitten Eeva. Tästä tuli Rodinille hyvin persoonallinen työ. Rodinilla oli malli, joka tuli säännöllisesti sovittuna aikoina työhönsä, mutta Rodin oli tyytymätön, kun hän joutui korjaamaan keskeneräistä työtään. Istuntojahan oli monia ja aina kun malli tuli seuraavan kerran, niin taas oli joku ei taaskaan täsmännyt aikaisempien istuntojen kanssa. Lopulta nainen sitten paljasti, että hän on raskaana eikä enää voi jatkaa toimimista mallina. Rodin jätti veistoksen sellaiseksi kuin hän oli tähän mennessä tehnyt, ja juuri tällaisena se toimii suuremmoisesti. Suuremmoisena vertauskuvana. Odottavan äidin muodot antavat meidän ajatella Eevaa ihmiskunnan äitinä. Nimi Eeva muuten muistuttaa hebrean kielen sanaa, joka tarkoittaa elämä, niin että niinkin voidaan sanoa, Eeva on elämän äiti. Nyt me tultiin tässä Rodinin taideteoksia katsellessa, niin me ollaan nyt tultu siis kantavanhempiemme eteen.
Ja en oikein tähän halua enää panna mitään taidekuvaa loppuun näin arvokkaiden ajatusten jälkeen. Mutta mä olen valinnut lauseen, jossa Rodin ilmoittaa, mikä on tärkeintä tämän erikoisen olennon ihmisen. Mikä on ihmisenä olemisessa kaikkein tärkeintä. Ja näin Rodin sanoo. Unohdin, että näyttää ensin tämä kaikkein kaunein kuva Eevasta. Ja siitä on sopiva siirtyä seuraavaan sitten. Ja Rodin sanoo, tärkeintä on olla liikuttunut, rakastaa, toivoa, vapista, elää. Että kiitoksia katsomisesta ja kuuntelusta.